Tervetuloa Källikouluun. Nyt meillä on vuorossa tällainen peli, missä vähän päästään huijaa kaveria ja källittää oikein kunnolla. Pian mä pyydän Jarpin tuolta tänne. Ja tarkoituksena on, että vuorotellen saadaan lyödä tällä lusikalla kaveria päähän. Mutta homman nimi on se, että lusikan pitää olla suussa. Ja toinen aina kumartaa. Ja silloin se toinen pari saa lyödä sitä päähän. Ja faktahan on se, että tälle ei saa lujaa lyötyä silloin, kun se on suussa. Eli silloin, kun Jarppi pistää pään näin, niin mä otan tän käteen ja vedän aivan olan takaa. Katsotaan, että kuinka pitkälle sanotaan mun mennään ja kuinka hämmentynyt se on. Joo, eli idea on siinä, että vuorotellen lyödään toista takaraivoa. Lusikka pitää olla suus ja kaveri aina kumartuu näin. Ahaa. Ja sitten niin kuinka? Näin. Joo. Mossauslihaksilla. Mä oon aivan ylivoimainen, koska mulla kuitenkin pitää tulla. Noin. Voi olla, että sulla menee kallohale. Päällä. Mä lyön halakset, mulla lyön sun nenävarten. Ennen mitäs hampaat mene. Ai! Kauhea niitti lähti! Kyllä mullakin on taktiikka. Mikä sun taktiikka? Pää alas. Pää alas. Niin mikä se oli taktiikka? Kuinka sä sait niin? Pehmetettiin paikka tästä. Ei tässä kukaan voita mitään. Tää oli tosi kiva Tää peli. on tosi kiva peli. Ei pelaa ikinä enää. Sama homma.